tässä on Pentin talo. Pentin talolla ei ole ollut käyttötarkoitusta 80-luvun lopun jälkeen, ja nyt se on purkukuntoinen. Auttakaa meitä etsimään vuokrakelpoisia ja myyntikelpoisia taloja ennen kuin on liian myöhäistä niille. Mitä sä teit? Otin nauhoja pois puista. Mitä sä sanoit tuosta aikaisemmin, että minkälaiset talkoot? Oli maailman? Parhaimmat. Oliko? Autiotalo pojille ja kulmakunnan pojille oli autiotalo tämä näin. Kokoontumispaikka se on nuoruuden aikana. Tuollaiset löytyi tuolta kierrätyslaatikosta tuolta peltiä, missä tehtiin sarat. Tämä ei tullut selkäkättä. Joo, se on nyt, se on kyllä vaan, että siinä ei ole takuu kuin 50 taivutuskertaa.